nyt Mining Race ja Mining Grid sekä Iconax-osiot, ja jokainen varmaan ehti lukea tämän disclaimerin tästä, niin voidaan mennä oikeastaan eteenpäin itse bisnekseen. Eli tänään on tarkoitus esitellä kaikki ne yritykset ja tuotteet, jotka liittyy tähän meidän Bitcoin-pilvilouhintapalveluun. Olkaa avoimin mielin, käydään läpi tämä paketti tässä, ja sen jälkeen, kun mä olen vetänyt oman osuuteni, niin jokainen voi esittää sitten kysymyksiä. Pidetään siinä pikku breikki, puhetuokio, ja vastaillaan kaikkiin kysymyksiin, mitä esitetään tämän presiksen jälkeen, ja siirrytään sitten kakkosvaiheeseen. Eli tästä löytyy nyt kaikki ne yritykset ja tuotteet, mitkä liittyy tämän illan presikseen, ja voidaan alkaa purkaa niitä tästä vasemmalta, mikä on oikeastaan avain koko liiketoimintaan, eli Mining Grid LLC-yhtiö, joka on rekisteröity siis Dubaihin ja nimenomaisesti Dubai Mainlandille, ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että me ollaan maailman ainoa louhintayhtiö, joka on rekisteröity Dubai Mainlandille. Tämä tarkoittaa sitä, että yhtiö on poliittisesti erittäin kontaktoituneet nykyiseen Dubain hallitukseen, kuningasperheeseen, sekä yhtiön toimintaa monitoroi ja valvoo Dubain hallitus. Hallituksen puheenjohtajana meillä on semmoinen kaveri kuin Said bin Hasher Al Maktoum, eli hän on nykyisen Dubain hallitsijan veljenpoika. Eli meillä on kuninkaallista sukua mukana tästä, eli nykyistä hallitsijasukua on mukana tässä yhtiössä, ja käydään kohta läpi vähän tarkemmin, kuka omistaa ja mitä omistaa. Ja niille tiedoksi, eli kun yhtiö on rekisteröity Dubaihin, eli UAE-alueelle, mikä tarkoittaa sitä, että UAE on United Arab Emirates, mikä koostuu nyt siis 7 emiraatista, joista Abu Dhabi on ykkönen, ja Abu Dhabin hallitsija hallitsee koko UAE-aluetta. Sitten tulee Dubain hallitsija, mikä on sitten koko UAE-alueen pääministeri. Sitten meiltä löytyy tästä ylhäältä louhinta-applikaatio, jonka Mining Grid-yhtiö on siis kehittänyt, ja tämä on se meidän työkalu, millä me tehdään sitä pilvilouhintapalvelua, minkä mä tuun kohta teille esittämään. Antpool on Mining Gridin tärkein yhteistyökumppani louhintapuolella, eli tällä hetkellä Antpool on maailman toisiksi suurin Bitcoinin louhija globaalisti. Eli Antpool louhii tällä hetkellä noin 20% kaikista maailman bitcoineista, ja Antpool hoitaa tällä hetkellä pääasiallisesti myös meidän louhinnan. Nyt viikko sitten, kun oltiin Dubaissa, niin ilmoitettiin, että meillä on nyt jo 2 uutta louhintapuulia, jotka liittyy mukaan meidän toimintaan, plus se, että yhtiö tulee avaamaan 25 vuonna oman ensimmäisen louhintapuulinsa Dubaihin. Ja tällä hetkellä Mining Grid-yhtiö louhii globaalisti noin 1% verran kaikista maailman bitcoineista. Ja määrä sen kun kasvaa kovaa vauhtia. Eli tämä on tämän takia nyt 5 maailman suurinta louhintapuulia on ollut yhtiön yhteydessä ja esittänyt halukkuutensa aloittaa yhteistyö, ja yhtiö tulee tiedottamaan näistä sitä mukaan, kun he kasvattavat omaa louhintapuulia ja omia yhteistyökumppaneita, niin näitä tullaan sitten tiedottamaan, kun sopimukset on tehty ja näin edespäin. Et siinä vaiheessa, kun yhtiö katsoo, että se on tarpeellista, niin he ilmoittaa siitä. Tuotteena meillä on tänään Bitcoini, tänään, eilen, ja tästä tuonelaan. Se on ainut tuote, minkä parissa me tehdään toimintaa. Siitä ihan seuraavaksi kohta lisää. Sitten meiltä löytyy Iconax. Eli Iconax on Mining Gridin yhteistyökumppani, ja se on tämän kakkososion, eli niin sanotun affiliate-järjestelmän kehittäjä, sekä Iconax toimii myös Mining Racein markkinointiyhtiönä. Tässä kaikki pelurit, mitä käydään nyt läpi. Mikä on Bitcoin ja miksi sitä louhitaan? Uskoakseni suurin osa tästä, ketä on nyt linjoilla, niin tietää mikä on Bitcoini. Eli Bitcoin on maailman ensimmäinen kryptovaluutta,
ja tällä hetkellä maailman 7. arvokkain brändi. Tämän pystyy jokainen tarkistamaan, menee coinmarketcap.comiin ja tarkistaa sieltä maailman arvokkaammat brändit. Ykkösenä on kulta, Apple, Amazon ja näin edespäin, ja Bitcoin löytyy sieltä 7. 2009 alkoi Bitcoinin matka. Moni on varmasti törmännyt artikkeleihin, jossa 2 perhepizzaa maksettiin 10 000 bitcoinilla. Voiko mä olisin joskus ostanut bitcoineja, mä muistan, kun se oli 10 senttiä tai 10 euroa tai näin edespäin. Meillä on kaikilla omia tarinoita bitcoinista. Muun muassa allekirjoittaneilla muistan, kun se oli $100. Harkitsin, että pitäisiköhän kokeilla, nousi 400, mä että nyt on varmaan myöhäistä. No tästä viisastuneena 2017 itse ostin muutaman bitcoinin ja matka jatkui aika nopeastikin ylöspäin ja tein omasta mielestäni äärimmäisen hyvän exitin silloin ja tämän jälkeen oikeastaan mulla jäi viime syksyyn asti Bitcoin kokematta, kunnes koin uudelleen valaistumisen ja aloin puuhaamaan taas Bitcoinin parissa. Tällä hetkellä Bitcoin on hyväksytty valuutta jo käytännössä ympäri maailmaa. Yli 15 000 yritystä globaalisti hyväksyy Bitcoinin maksuvälineenä. Varsinkin niin kuin UAE-alueella ja Dubaissa, niin Dubai haluaa olla edelläkävijä kryptoissa. Se haluaa olla maailman ykköskryptokaupunki. Sä voit Dubaissa tällä hetkellä ostaa asunnon, auton, kellon, mitä tahansa suoraan Bitcoinilla. Sillä on vakiintunut verkosto ja käyttäjäkunta, mikä kasvaa koko ajan. Ja nyt varsinkin viimeisen viikon aikana on tullut aika mielenkiintoisia uutisia tuolta Yhdysvalloista, missä jo eilen senaattori ilmoitti, että Yhdysvaltain kultavarannot tulisi realisoida ja niillä tulisi ostaa bitcoineja. Eli me ollaan jonkun ison äärellä nyt ja jokaisen kannattaa nyt oikeasti miettiä sitä, että mitä digitalisaatio tuo tullessaan. Tällä hetkellä kryptoissa on mukana noin 7% maailman väestöstä ja mennään 2030 vuoteen, niin se lukumäärä on 50. Te olette just oikeaan aikaan langalla. Miettikää, mitä mä kerron teille ja olkaa avoimia tämän tuotteen osalta. Niin tästä tulee tosi kova matka. Käydään Bitcoinia myöhemmin läpi, mikäli siitä on jotain kysyttävää. Mutta tällä hetkellä tilanne on se, että 94% maailman bitcoineista on louhittu. Eli käytännössä meillä on 6% jäljellä maailman bitcoineista. Mutta ei kannata olla huolissaan, sillä viimeinen bitcoin louhitaan 115 vuoden päästä, eli 2140. Niin meidän ei tarvitse olla huolissaan siitä, että jatkuuko bitcoinin louhinta vai ei. Ja yksi tärkeä aspekti tässä on se, että tämä viimeiset 6% on arvokkaampia kuin nämä edelliset 94%. Kun mennään 98%, niin ne jäljellä olevat 2% on arvokkaammat kuin edelliset 98%. Isoja uutisia tulee koko ajan maailmalta, isoja teleyhtiöitä, pankkeja, hallituksia ilmoittaa, että he aloittaa Bitcoinin hamstraamisen ja louhimisen ja näin edespäin. Eli ollaan oikeassa junassa ja tästä ei kannata jäädä pois. Yhtiön MiningGrid-perustajat sekä johtoryhmä MiningGrid ja Iconax-yhtiöistä, eli äsken mainitsin, eli vasemmalla löytyy His Highness, eli hänen korkeisuutensa sheikki Saad bin Hasher Al Maktoum, eli hänen setänsä on siis nykyinen UAE-alueen pääministeri, eli Dubain hallitsija. Ja hän on siis nykyisen Dubain hallitsijan veljenpoika, on myös edustanut siis UAE-aluetta itse asiassa 5 olympialaisissa. Maktoum omistaa yhtiöstä Dubain kaupparekisterin mukaan 20% ja toimii yhtiön hallituksen puheenjohtajana. Sitten meiltä löytyy Solaiman Al-Rifai, mikä on MiningGridin yksi founderi myöskin, ja hän omistaa yhtiöstä 80%. Ja hän on istunut muun muassa YK:ssa 3 vuotta, istunut Dubain hallituksessa, eli hän on opiskellut ulkomailla, asunut Amerikassa ja näin edespäin, että hänellä on tosi kova kokemus globaalien projektien johtamisesta.
Eli hän on hyvin tunnettu henkilö Dubaissa ja arvostettu suku, Al-Rifai-suku, mikä on tällä hetkellä maailman vanhin elossa oleva suku. Sitten löytyy Rami Al-Sridi, eli Mining Gridin CEO. Hän on äärimmäisen ansioitunut kaveri tietoturva- ja teknologia-alalla. Hän oli muun muassa nyt, kun oli Bitcoin Mena joulukuussa Abu Dhabissa, niin hän oli puhumassa siellä. Ja nyt seuraavaan Bitcoin Menaan, mikä on siis alan arvostetuin tapahtuma toukokuussa Bitcoin Menassa Las Vegasissa. Hänet on kutsuttu taas paikalle puhumaan. Hän on sitoutunut edistämään lohkoketjuteknologian kasvua ja keskittyy tällaisiin innovaatioihin, kuten Mining Race-applikaatio, jonka mestari hän käytännössä on. Hän on ollut luomassa tätä meidän lompakkoa, eli tämä koko lompakko on hänen käsialansa plus hänen tukitiiminsä, mikä siellä on taustalla. Sitten löytyy Ali Abunjal, hän on Iconax-yhtiön toimitusjohtaja ja hän omistaa Iconax-yhtiöstä 100%. Hän on 20 vuotta toiminut UAE-alueella erilaisissa IT-projekteissa ja teknologiaprojekteissa muun muassa oli äärimmäisen ratkaisevassa asemassa, kun UAE-alueelle rakennettiin ensimmäistä langatonta laajakaistaverkkoa. Hän on myös Al-Rima Islandin älykaupungin varatoimitusjohtaja ja tällä hetkellä työskentelee myös Dubain hallitukselle. Eli tässä on niin kuin yhtiön niin Mining Gridin kuin Iconaxan omistajat, perustajat sekä johtoryhmä. Eli nämä on ne kaverit, ketkä tätä laivaa luotsaa eteenpäin, plus heidän tietenkin koko tiiminsä. Sieltä löytyy noin 30 ihmistä taustalta, mitkä tekee päivittäisiä töitä meidän eteen. No mitä me sitten tehdään? No oikeastaan vielä oli vähän liian innokas, käydään tämä asia vielä läpi. Eli mulle henkilökohtaisesti oli aika tärkeää se, että kun tämä business mulle esiteltiin, niin mä lähdin käymään Dubaissa itse, kävin toimistolla, tapasin näitä ihmisiä ja halusin nähdä, koska tänä päivänä on paljon erilaisia bisneksiä tarjottu mullekin, niin mä halusin vaan varmistua siitä, koska tämä jo ensi esittelyssä tuntui tosi järkevälle. Niin Dubai Chambers on siis julkinen voittoa tavoittelematon järjestö, joka ajaa siis koko Dubain liike-elämän etuja ja mainostaa Dubaita kansainvälisenä bisneskeskuksena. Se on siis perustettu 60-luvulla ja moni vertaa sitä Suomessa. Esimerkiksi Suomessa vastaava on kauppakamari, mutta niin tämä on pikkasen eri mittakaavassa tämä Dubai Chambers. Ja Dubai Chambers on nyt palkinnut tämän meidän yhtiön johtavana teknologiastartuppina koko UAE-alueella. Toi video, mikä tuossa on linkitettynä, niin jokaisen, ketä sitä videoa on nähnyt, kannattaa katsoa se muutaman kerran, niin ymmärtää, mistä tässä koko bisneksessä on kyse ja mikä on yhtiön foundereiden visio, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Yhtiö haluaa olla ensimmäinen listattu kryptoyhtiö pörssissä. Eli heillä on tosi isot tavoitteet ja he haluavat jättää oman legacinsa niin kuin seuraaville sukupolville. Tuolla Dubai Chambersissa istuu käytännössä Chambersin hallituksessa istuu käytännössä Lähi-idän rikkaimpia ihmisiä ja yhden mä tuosta poiminkin, että heidän puheenjohtajana on yksi Lähi-idän rikkaimmista henkilöistä, Majid Shaif Al-Ghurair, eli hän on todella varakkaasta suvusta. No mitä me sitten tehdään? Eli käytännössä tässä on prosessikuvaus koko Bitcoin-pilvilouhinnan, mitä me tehdään. Siirtelen vaan hetken. Noin, eli käytännössä yhtiö tarjoaa mahdollisuuden päästä käsiksi nytten isojen louhintapuulien louhintakapasiteettiin. Osa on ihmisistä louhinut, me oltiin nyt Dubaissa, tultiin sieltä viime viikon keskiviikkona ja tavattiin siellä paljon ihmisiä. Ja paras tarina, minkä mä oon ikinä tähän päivään mennessä on kuullut se, että tämä nuori kaveri oli louhinut itse bitcoinia jo omalla pelikonsolillaan vuosia sitten. Ja se loppui käytännössä siihen, kun faija tuli sanoa, että 300 € sähkölasku, niin sun pelikonsoli ei enää louhi mitään. Eli kaikilla on käytännössä niin kuin 10 vuotta sitten, se oli vielä mahdollista 5 vuotta sitten, sä pystyt vieläkin, mutta se ei ole enää taloudellisesti kannattavaa.
Sen takia käytännössä kaikki maailman bitcoinit louhitaan pääsääntöisesti isoissa louhintapuuleissa. Mining Grid tarjoaa meille nyt tavallaan premium accessi, eli me saadaan suoraan premium-oikeus päästä käsiksi näihin maailman suurimpien louhintapuulien louhintakapasiteettiin. Täysin läpinäkyvästi, täysin reaalimarkkinassa ja sekä täysin lohkoketjussa. Tämä on nyt se kova asia, mikä pitää ymmärtää. Kun ostat yhtiöltä lisenssin, ja tämä lisenssi on nyt se, mikä maksetaan yhtiölle, ja se lisenssi on aina vuodeksi eteenpäin. Kun sä ostat yhtiöltä lisenssin, niin se lisenssi määrittelee sen, että kuinka paljon pystyt itse ostamaan itsellesi louhintakapasiteettia, esimerkiksi Ant-Poolista. Miksi yhtiölle maksetaan lisenssi, niin se johtuu siitä, että se on maksujärjestelmän hyödyntämisestä, eli yhtiö hoitaa meidän puolesta ostot, sopimukset, seurannan, tekniikan ja ennen kaikkea sen lompakon, mikä on meidän työväline sen louhinnan tekemiseen. Ja näitä lisenssejä on 3 erilaista, joista starter-lisenssi on tässä, ja se tarjoaa sulle mahdollisuuden ostaa enintään 2 louhintakorttia, eikä yhtään louhintakonetta. Premium-jäsenyys tarjoaa mahdollisuuden ostaa 9 louhintakorttia ja maksimissaan 2 louhintakonetta. Platinum-jäsenyys jopa 30 louhintakorttia sekä 15 louhintakonetta. No mikä ihme on louhintakortti? Virallisestihan mitään louhintakorttia ei ole, vaan louhintakortti on tuotenimi ja se tarkoittaa sitä, että 1 louhintakortti vastaa 3 kuukauden louhintakapasiteettia esimerkiksi Ant-Poolissa. Ja louhintakortin hinta heiluu, kun me ollaan reaalimarkkinassa, niin se menee suoraan. Siihen vaikuttaa Bitcoinin sen hetkinen hinta, louhinnan vaikeustaso, kuinka paljon on kytketty koneita louhintaan ja näin edespäin. Eli se heiluu. Tällä hetkellä se on noin $335. Ja viime syksystä lähtien, kun on itse ollut mukana, niin se on heilunut $310 ja $480 välillä. Kun Bitcoin hyppäsi yli 100 000, niin silloin louhintakortin hinta oli kalleimmillaan $480. No mitä tapahtuu? Käytännössä kun louhintaa tehdään, niin me ladataan itsellemme työkalu, eli The Mining Race-applikaatio, ja se ladataan suoraan Apple Storesta tai sitten Play-kaupasta. Ja tämä on lanseerattu, tämä applikaatio, virallisesti Apple Storeen ja Play-kauppaan heinäkuussa 2023. Eli siitä lähtien on ollut mahdollisuus ladata tämä lompakko omaan älylaitteeseen, matkapuhelimeen tai omalle läppärille. Ja ennen kuin tämä lanseerattiin, niin siellä on 5 vuoden työ takana. Eli ne on 5 vuotta kehittänyt tätä applikaatiota ja julkaisu tapahtui heinäkuussa 2023. Kun sä lataat itsellesi tämän lompakon ja työkalun, sä luot itsellesi samalla digitaalisen lompakon, se luo sulle turvasanat sinne lompakkoon. Eli käytännössä nyt kun luot itsellesi niin sanotun decentralized lompakon, se luo sulle turvasanat, jotka sun pitää ehdottomasti ottaa talteen, koska kellään muulla ei ole ikinä accessia sinne sun omaan lompakkoon kuin sinulla. Se ei ole centralized lompakko, eli joku mikä on pankin hallussa tai minkään muun hallussa, vaan se on decentralized lompakko, eli tarkoittaa sitä, että vain sinulla on turvasanojen kautta hallinta sun omaan lompakkoon. Sen jälkeen, kun se lompakko on luotu, niin mennään eteenpäin, eli sä olet aktivoinut itselläsi automaattisen louhintajärjestelmän, eli tämän niin sanotun The Mining Race-applikaation, jonka jälkeen sä menet itse sinne applikaation sisälle, ja ihan samalla kuin verkkokaupassa, meet nyt verkkokauppa.comiin tai mitä tahansa, otat sieltä tuotteita, lisäät niitä ostoskoriin ja meet kassalle. Meidän tapauksessa on ihan sama. Sulla on automaattinen louhintajärjestelmä asennettu, sen jälkeen sä meet applikaation kautta ostamaan itsellesi louhintakapasiteettia Ant-Poolista tai 2 muusta poolista, mitkä on nyt liittynyt mukaan meidän matkalle. Ja meillä on 2 erilaista korttia. Ja ensimmäinen kortti, tämä sininen, mitä itse suosittelen, on Stable Card. Ja tämä on yhtiön oma tuote.
Se tarkoittaa käytännössä sitä, että siinä on niin sanotut automatisoidut ostot ja compound-mahdollisuus. Eli jos ostat itsellesi näitä Stablecard-kortteja, ne kytketään louhintaan, niin se alkaa tekemään sulle niin sanottua tuottoa tuotolle, ja se uusii automaattisesti sitä sun kapasiteettia niin kauan, kun itse haluat pysyä mukana louhinnassa. Mikäli haluat sen päättää jossain vaiheessa tai osan edes näistä korteista, niin sä meet sisään sun automaattiseen louhintajärjestelmään, eli applikaation, sammutat sieltä ne kortit, mitkä et halua enää louhivan, niin ne sammuttaa sen osalta sen kortin. Sitten löytyy Speedcardi, mikä on niin sanottu Antpoolin tuote, eli käytännössä siinä on se ero Stablecardista siten, että siinä on manuaaliset ostot, eli kun ostat itsellesi Speed-kortteja, niin se loppuu noin 90 päivän kuluttua, jonka jälkeen pääoma plus louhintatuotot tilitetään sulle sun omaan lompakkoon ja se päättyy siihen. Sä joudut itse mennä manuaalisesti sinne aktivoimaan sen louhinnan uudelleen päälle. Ja tässä on myös suora Antpool-seuranta, eli jokainen louhinta, kun sä kytket ne louhintaan, sä pystyt reaaliaikaisesti seuraamaan suoraan Antpoolista, että niin kuin sä pystyt suoraan lohkoketjusta tarkistamaan, että missä se louhinta tapahtuu. Että se on niin kuin hieno juttu kanssa. Sitten meitä löytyy vielä kolmantena, eli 2 erilaista louhintakorttia ja sitten on louhintakone. Ja nyt kun Antpool on maailman toisiksi suurin louhintayhtiö, niin minkä Bitmain omistaa, eli kiinalaiset, niin käytännössä Bitmain toimittaa tällä hetkellä 80% kaikista maailman louhintakoneista. Ja meillä on mahdollisuus ostaa 2 erilaista konetta, eli Bitmain T21 ja S21. Käytännössä tarkoittaa sitä, jos päädyt ostamaan itsellesi koneen, niin jossain päin maailmaa, jossain Antpoolin louhintapoolissa, mitä löytyy muun muassa Yhdysvalloista, Etiopiasta, Venäjältä, niin jossain päin maailmaa se kone korvamerkataan sinulle. Sä saat siitä vuoden takuun, ostokuitit kaikki. Ja siitä päivästä lähtien, kun se kytketään louhintaan, niin sä rupeat saamaan suoraan Bitcoinin louhintatuottoja ja ne tulee suoraan sun lompakkoon suoraan Antpoolista. Okei, no mitäs nyt, kun me ostetaan näitä kortteja? Me ostetaan itsellemme louhintakapasiteettia, eli nämä kortit, Stablecard ja Speedcard-kortti tarjoaa noin 3 kuukauden louhinta-ajan ja louhintateho on 100 terähässiä. Koneet, jos ostat itsellesi koneet, niin louhintateho on tuplat eli 200 terähässiä. Mutta tällä hetkellä korttien ostaminen on tuottavampaa kuin louhintakoneiden ostaminen. Siitä voidaan käydä sitten niille, ketkä on kiinnostunut koneista, niin voidaan avaa vähän tarkemmin. Mulla ei aika siihen nyt riitä, mutta me voidaan avaa vähän tarkemmin se, että miksi kannattaa tällä hetkellä ottaa mieluummin louhintakortteja kuin itse louhintakoneita. Ja tässä on nyt konkreettinen esimerkki siitä, jos ostat itsellesi esimerkiksi Platinum-lisenssin ja laitat 10 000 US-dollaria louhintaan, se voi olla 1000 US-dollaria tai 20 000 tai 3 000, mutta pyöreät numerot on helpompi laskea. Eli jos laitat 10 000 US-dollaria louhintaan, niin alkaa siinä vaiheessa, kun ne kytketään Antpoolin louhintafarmille, alkaa 3 kuukauden niin sanottu louhintajakso. Ja tämän noin 3 kuukauden louhintajakson aikana niin yhtiö maksaa sen pääoman, minkä olet laittanut louhintaan, plus 18% louhintatuottoa, ja se maksetaan sun omaan lompakkoon noin 3 kuukauden jälkeen. Eli pääoma plus 18% tulee, ja se louhintatuottoja, ja ne maksetaan suoraan sun omaan lompakkoon. Miksi se on noin 3 kuukautta? Niin Stablecardissa, kun ollaan reaalimarkkinassa, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että jos Bitcoinin hintakehitys pysyy ennallaan, eli sillä hetkellä, kun ostat, jos sen arvo on vaikka 85 000 dollaria, ja se pysyy noin sen 3 kuukauden aikana samassa, niin silloin yhtiö
keskilouhinta-aika on 90 vuorokautta eli 3 kuukautta. Mikäli Bitcoin lähtee nousemaan, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että yhtiö pystyy maksamaan nopeammin sen louhintatuoton kuin 90 päivässä. Mulla on tästä henkilökohtaisesti kokemusta. Viime syksynä Bitcoin oli noin $63,000, kun lokakuun 1. päivä aktivoin oman louhintakorttini. Ja sitten mentiin loppuvuotta kohden, niin Bitcoinin hintakehitys oli todella ylöspäin. Niin nopeimmillaan mulle yksi louhintaspotti, eli yksi louhintakortti, tuotti sen pääoma plus 18% takaisin 62 päivässä. Ja oikeastaan tässä on paljon esimerkkejä, 62, 75 päivää, 80 päivää. Ja siinä vaiheessa, kun Bitcoin, jos se lähtee sukeltamaan niin kuin se on nyt tehnyt, kun muistakaa, että me ollaan reaalimarkkinassa. Nyt kun Bitcoin on tullut alaspäin vuodenvaihteesta, niin osa on varmaan jo huomannut, että se 90 päivää on mennyt yli. Mulla on itselläkin nyt kortteja, missä on ollut louhinta-aikaan ollut 100 päivää tai 102 päivää. Eli keskiarvo stablecardeissa on 90 päivää. Mikäli Bitcoin menee ylöspäin, se on lyhyempi aika. Mikäli se putoo, se on pidempi aika. Mutta keskimääräinen aika on 3 kuukautta. Ja kaikki louhintatuotot maksetaan USDT-dollariarvossa, mutta ne maksetaan bitcoineina sun omaan louhinta tonne lompakkoon. Se mikä ero on Speedcardissa, niin mikäli ostat Speedkortteja, niin siinä vaiheessa kun ne kytketään louhintaan, niin se on 90 päivää ja that's it. Sen jälkeen sen 90 päivän aikana yhtiö maksaa pääoman plus 18% louhintatuottoja ja se päättyy siihen. Eli tämmöinen ero näissä kahdessa kortissa. Sitten, niin kuin äsken näytin, niin, eli ladataan tämä applikaatio, luodaan työkalut siihen ja mennään verkkokauppaan. Eli käytännössä, nyt kun menet ostamaan ja aktivoimaan itsellesi louhintatehoa, niin sen pystyy maksamaan kryptoilla. Se on kaikista helpoin tapa, mitä ollaan huomattu tällä hetkellä. Pankeilla on ollut pieniä erimielisyyksiä. Ne ei välttämättä halua että rahaa virtaa ulos. Ja ne on muutenkin aika nihkeitä niin kuin tällaiselle liiketoiminnalle, niin kryptoilla pystyy maksamaan pankkikortilla, Visalla, Mastercardilla ja näin edespäin. Eli mikäli maksat kryptoilla yhden louhintakortin aktivointiaikaan noin 4-8 päivään, jolloin se kortti aktivoituu ja aloittaa louhinnan. Mikäli maksat pankkikortilla, Visalla, Masterilla, niin se on keskiarvo noin 8-12 päivään, jonka jälkeen se louhintakortti kytkeytyy yhdestä meidän 3 louhintapuulista. Lyhyt yhteenveto vielä mun osuudesta, eli käytännössä ostetaan yhtiöltä louhintalisenssi, koska he on hoitanut tämän paketin meille valmiiksi, ostot eri puuleista, seurannan tekniikan tarjoaa meille tämän lompakon, valitaan verkkokaupasta lisenssi, otetaan itselle louhintakortteja, käynnistetään louhinta, ja joko niin, että se on automaattista, että se jatkaa sitä, niin kuin kasvattaa sitä louhintapuulia, eli stablecardit nimenomaisesti, jos ostat vaikka 10 korttia, niin siinä vaiheessa, kun ne on tuottanut 1 kortin verran, niin se ostaa sulle 11 kortin ja 12 kortin. Varmasti aika monella on tästä jo kokemusta. Aktivoidaan louhintakortit, käynnistetään louhinta ja aletaan nauttimaan passiivista louhintatuottoa, mikä maksetaan bitcoineina sun omaan decentralized-lompakkoon. Me ollaan reaalimarkkinassa, kaikki on avointa, kaikki on todennettavissa lohkoketjussa. Tässä oli oikeastaan nyt tämä ensimmäinen osuus. Mä katkaisen nyt tästä tämän näytön jakamisen.